komeita savuja tarjoilee meille ihan ajanut vaunun verran myöskin Ville Viik Monnin kylästä. Toyota on mallia Aristo vuodelta 1994 ja ensimmäisen kierroksen aika 14.854. Jussi Koskisen Mersu AMG vuosimallia 2001 14.447, joten ensimmäisen kierroksen aikojen perusteella tulossa äärimmäisen tasainen Streetman lähtö. Tasaista on matkan teko näiden kahden kilpakumppanuksen kesken. Piiruperon nopeampi on kakkosena Mersu-kuljettaja Koskinen. Aika 14.005. Aika parannus 44 kymmenystä.